No niin, nyt toi nauha pyörii ja tuosta menee. M-Radio-studiolta Kari ja Anssi Manninen, terve. Hommahan Hommaa toimii. Toimii niin, että tuo... No miksi vittu saada taas aloitteeksi? M-Radio-studiolta Kari ja Anssi Manninen, terve. Homma... Mulla meni ihan... En minä pystynyt kerennyt alkaa vielä vetää. M-Radio-studiolta Kari ja Anssi Manninen, terve. Hommahan toimii niin, että Anssi toimii lähetyksessä tämmöisessä vakioasiantuntijana ja minä toimin tämmöisenä maallikkojuontajana ja vastaan M-Radion teknisestä toteutuksesta. No, mitä kuuluu, Anssi Manninen, yrittäjän kiireiseen arkeen? No nimenomaan sitä kiirettä, että puhelin on taas pärissyt koko ajan ja sähköpostia on pukannut ja vielä tässä iltamyöhään tätä M-Radio eräänlaista teaser-pätkää lyödään läjään tässä. No, kerro lyhyesti, mitä tässä M-Radiossa on tarkoitus tarjota kuulijoille? Eli M-Radio on urheilijoiden kuntoilijoille ja laahduttajille suunnattu radiokanava ja on tarkoituksena käsitellä liikuntaa, ravitsemukseen ja terveyteen liittyviä asioita laajalti. No sen verran kysyisin kuitenkin, että onko tämmöistä vastaavaa niin kuin Suomen maassa ollut? Varmaan tuolla ulkomailla on varmasti useampiakin, mutta onko Suomessa tämmöisiä vastaavia? No ei ole ihan vastaavia, että ehkä jonkun verran otettu mallia Terveyden tukipilarit nimisestä ohjelmasta, mutta me ollaan ikään kuin urheiluversio kyseisestä ohjelmasta. Että... Niin, no sehän kuulostaa ihan hyvältä, että homma on vähän eri kantilta otetaan asiaa sitten esille. Kyllä. No miten homma toimii kuulijan kannalta, että koska heillehän kuitenkin M-radioa ollaan tekemässä? Eli meillä on konseptina sillä, että ensinnä ensimmäisenä on tarkoitus käsitellä jotakin polttavaa puheenaihetta, jotakin skandaaliuutista esimerkiksi Ilta-Sanomien lööpissä. Ja sen jälkeen sitten... Miksi